No niin, ja jatketaan taas levyarvosteluja suomeksi. Nyt tuli semmoinen hyvinkin mielenkiintoinen tuossa työskennellessäni, ajellessani. Päät ajettavalla ruohonleikkurilla se kerkiä kuunnella yhdentys toisen levyn, jos 3,5 tuntia kestää pihan koko työskentely, että ruoho on ajettu. Niin tämmöinen tuli mieleen, tai siis kuuntelin eilen, kun Ex Mortus Necrophia. Täyspitkä albumin tunnin mittainen opus. Jo Los Angelesin alueelta uusklassisen extreme thrash metal kvartetti Ex Mortus. Semmoisella, sanoisinko, necrotracerit, voi sanoa, että tämä necro kyllä, tämä pitkäkestoinen, hyvinkin thrash meininki tässä on tosiaan tässä läsnä. Mutta Kaliforniassa vuonna 2002 perustettu Ex Mortus ei ole niin kuin suoraan sanottuna koskaan, niin kuin, se on vähän niin kuin aliarvostettu bändi. Ja sanotaanko näin, että jollain tavalla lähestymistapa tähän, niin jos tähän miettii, niin semmoinen bändi kuin Skeleton Witch tai Hexen, niin on vähän samantyyppistä kyseinen bändi. Ex Mortus on pohjimmiltaan tehnyt samanlaisia albumia noin 3 kertaa, mikä on sitten mielestä, onko se hyvä vai paha. He ovat niin kuin päässeet kyllä niin kuin semmoisen oman tietynlaisen tyylinsä luoneet. Albumilla on 6 albumin numero 6 tulee, että bändi on valmis niin kuin tangentillisesti erilaiseen ja järkevään. Ja Necrophis on tuoreeksi lövyksi niin erittäin raikas. Lyijyvetoisia kompromisseja tässä on pinnallisesti. Tässä on myös dissektioni vaikutteita. Esimerkiksi tämä biisi The Soul to Steelin kovemmalla lauluprojektilla löydämme suuria muutoksia. Necrophis luo teeman käyttämällä hienovaraisia motiivia, joiden ydin asia on se, että vetää kahdesta niin kuin erilaisista selkeästi niin kuin neotrasserista meiningistä. Bändi on pohjimmiltaan kirjoittanut niin kuin hyviäkin biisiä, mutta vaikka tässä onkin semmoinen, sanoisinko, hyvin niin kuin semmoinen thrash metallin tuntun, mutta kun tässä siis laulajassa myös yhdistyy, jostain kummallisesta mulle tuli mieleen niin kuin myös semmoinen melodinen death metalli, ja esimerkiksi Amon Amartin laulaja tulee älyttömästi tästä mieleen, tästä kaverin äänestä. 50 soundin pääkomponentit ovat ehjät, ja yli 50 minuutin levyn pelkkien biisien niin kuin miettii, niin upeaa semmoista kaukana niin kuin thrash metallin rajoituksista, että on niin kuin kokeiltu vähän muutakin. Ja simppeli on nerokas, mutta hyvin simppelisti tehty. Jostain kumman syystä, niin ehkä niin kuin voin sanoa, että tuo pandemia sotki, että tämän bändihän olisi lövyttänyt varmaan tämän lövyn jo aikaisemminkin. Mutta Ex Mortus näyttää siltä, että vähän kaikkea sitten niin kuin tyypillisellä bändillä vuoden 2008 debyyttisen lähtien Hatred Blame oli niin kuin se johdonmukainen levy. Mutta se on mielenkiintoista, että he nousivat näyttämölle mielenkiintoista yhdistelmänä Arisista ja Yngwie Malmsteenia. Ja semmoinen uusi klassisen luonteen luoma, niin kuin olikin tuossa niin puhetta. Ja sitten lähdetään niin kuin biisistä liikenteeseen, niin esimerkiksi kitarat on teknisesti hyvin monimutkaisia, mutta helvetin hyvät riffit. Laulaja suoriutuu aivan äärettömän hyvin. Mask of Red Deathin kertosäe antaa myös viitteitä siitä, että luvassa on albumin loppupuolella yksinkertainen ja hieman toistuvakin tarttuva melodia, mutta passoraskas, räjähdysmäinen, melodellinen bändi tämä on. Professor Murmskava kitaratyöskentely yhdistetään intohimoisiin soolojaksoihin, se tekee niin kuin albumista kohokohdan. Kuten esimerkiksi kappaleissa Mind of the Metal tai Darkness of the Nightin kertosäkeet, toistavat ehkä liikkaat itseään, mutta kuitenkin hankalasti, sanotteko, että oli hankala lähestyä, mutta jostain kumman syystä kuitenkin niin kuin kappaleissa on semmoista eeppistä meininkiä ja räjähtävää lähestymistapaa.
toinen pitkä kappale, Children of the Night, toimii paremmin. Siinä on tarttuvaa semmoinen kuoro ja sitten semmoinen saamattomien siirtymien ansiosta räikeästä, täydellisestä thrash metal riffeistä semmoiseen vanhan koulukunnan semmoiseen thrash metalliin liittyvää kamaa. Sitten esimerkiksi Storm of the Strike, joka on niin kuin, siinä on uudelleen jaeltu Vivaldin Summerista, eli Vivaldia lisätty siitä Summer, Vivaldista on pieni pätkä sinne. Vaikka niin kun, Necrobyg on virtaa paremmin kuin kaksi edellisiä levyjä, niin esimerkiksi edellä mainittu Darkness of the Night on ehkä pikkasen liian pitkä, mutta hieno biisi kuitenkin. Lisäksi Outbreaker ja Mind of the Metal ovat vähän huonompia, mutta Necrobyssä on enemmän kuin tarpeeksi nautittavaa. Ja kyllä minä tälle Ex Mortuus Necrophononin mietin just, että monta tähtiä minä annan 1-5 tähteenhän minä olen tottunut antamaan. Ja kaiken kaikkiaan lövyllä on hyvin tyypillinen. Mulla oli niin kuin älyttävän niin kuin vaikea miettiä, koska kyseessä on niin kuin thrash metallia, mutta kun valitettavasti niin solistista tulee mieleen niin kuin Johan Helvege, eli tämä Amon Amartin laulaja. Siis jollain tavalla tässä on, tyyli ei todellakaan ole Amon Amartin, eli nyt ei olla niin kuin melodillisessa death metallissa, mutta siis laulajan äänessä on pakosti jotain samaa. Niin se nyt vähän niin kuin meikäläistä niin kuin mietitytti, mutta mitäs tästä nyt sitten miettii kuitenkin, kun pitää antaa pisteitä, niin 1-5 tähteen, niin kyllä minä tälle Ex Mortuusille annan sen. No 3 tähteä 5, mutta se ei tarkoita sitä, että koska tämä on 3, kun 4 on se, sitten alkaa jo sinne paremman puolelle mennä ja sitten sinne, niin se alkaa olla jo ihan huippu, niin erittäin hyvä levy tämä on, tämä Ex Mortuus Necrophony. Suosittelen lämpimästi kuuntelemaan. Tuossa ihan Jenkkilässä osata muuallakin kuin vain Metallican ja Megadethin ja Anthraxin toimesta tai Testamentin. Erittäin loistava. Ja jos haluatte niin kuin hyvän biisin, millä aloitetaan tämä, niin aloitetaan sitten tällä Storm of the Dry Drinks, joka löytyy YouTubesta. Siinäpä se oli sitten Ex Mortuus Necrophony 3/5. Kannattaa ottaa kuuntelun, ette tule pettymään. Kiitos.